Edes takas! Onpas homoa! Robin huijaa sut sänkyyn ja seks! Mitä tehdään? En näe ikinä kunnan Robinia vai mitä? Olen sanaton. Sama täällä. Mä myös. Hyi mikä video! Tän pitäis olla K18, koska puolialasta on nainen ja mies. Hyhy. Paha olohan tästä tulee. Siinä on mun mielipide. Pornokäräjä minimissään K12. En vittu ymmärrä, miksi kaikki porno pitäisi olla plus 18, koska ehkä 80% pornon katsojista on 10-17-vuotiaita. Mäkin rakastan Robinia, vaikka mulla on eri ikä. Mitä vitun anime-pornoa tää? Dear Robin, I want to say you truth. Each day I think only on you. You are in my mind and my heart. I am sorry for all. You are my all. I can't live without you. You are a guy which have a big heart. I don't know why, but I must think on you. You are an amazing guy. I feel real love, not platonic. Please believe me, I am not your fan. I am in love to you. Maybe I'm boring for you, but you are my love and my all world. I want to see you. I still believe. Please answer me. Only once. I need your answer. Okay, I am afraid, but I love you. My heart beats only for you. So I will be wait. Miten narkit tekee kokkelia? Ne vetää sen nenään! Luku 1. Nyt se on tehty. Pyyhit pois Instagramin profiilista @robinpakkalen sydänkihlasormusemoji. Olo on tyhjä ja outo. Seurustelitte kuitenkin yli 2 kuukautta, että olisi ensimmäisen suudelman aikana uskonut, että sinä tulet jättämään hänet. Vielä päin naamaa yhdellä lauseella. Keskustassa. Kaatosateessa. Paska tyyppi, paska video, paljonko huumeita illan aikana, että aloitti tehdä tollasia tähti-videoita. VTF, oot ihan paskaa ja mitä paskaa seuraavaksi laitat YouTubeen, et ansaitsee edes tilaajas, ei enää ikinä. Seuraavassa laulus heiluu taikasauvat ja pumput ja nunna painia ja piippunanna. Paska mikä paska. What is the meaning of tilt man? Vai sydän, vai sydän, ihana sydän. Hyi. Sydän, vai. Kertokaa mullekin, mikä tässä on pornoa. Kannattaa ajatella muidenkin näkökulmista. Esim. Kaikki 12-vuotiaat pitävät tätä pornona ja vetävät mieheen tälle. Moni varmasti tällä hetkelläkin. Eskimo on rasistinen nimitys inuitille. Miten ois seuraavaksi? Miten reagerit tappelee? Niinpä! Sitä paitsi tällä musiikkivideolla hierotaan 4 yhteen, eli halvennetaan inuiitteja heidän arktisen evoluution teettämän ja kylmiin olosuhteisiin sopivan eläsystakasion. Se on rasismia, koska inuitit on niiden oikea nimitys ja ne on raa'anlihan syöjiä, joita taas sanotaan eskimoiksi. Se on rasismia, koska niillä ei ole mitään muuta syötävää. Ketä vittua kiinnostaa saatana, mitä vittua ne saatanan eskimot tekee vittu. Painu Robin vittuun, tunge sen nenäs perseeseen vaikka edes takas vittu. Vittu, hyvää yötä. Odotettiin sua tänään melkein 5H UMK:ssa ja Jimikin kävi sanoa sulle, et tuu moikkaa meitä, mut ei sitten. Nyt kello 23.31. Ei mene ees meillä enää busseja himaan, mut oot silti rakas sydän, possu timanttikyynel, possunen. On vasta 10 vuotta, että kuule, mä en voi tietää mikä on maa ja mikä on kehitysmaa ja mikä on maan osa. Että kuule, pidä vaan turpakin.
Video oli vammainen ja huono musa. Robin, kun olit Kajanissa 4.7, mä näin sut ekaa kertaa ja sä oot niin ihana, Robin. Sä oot mun poikkis. Moi! Oot ihana, näin susta unta. Me seurusteltiin siinä unessa. Ois kiva oikeassakin elämässä. Mäkin on kotoisin Turusta. Se on oikein hieno kaupunki, varsinkin Turun saaristo. Toivon, että sä luet tän. Ymmärrän, jos et halua. Ota mihin yhteyttä. +358 123 456. Lähetä mulle please viestiä. Toivon, että näet tän. Haluaisin voittaa sun jonkun kisan, mut en ikinä voittaa. Oot tupla ihana. Ajattelen aina sua joka tilanteessa, jos lähtisit, tulisin mukaan. Toivon, että odotat niin kauan kuin 18 sit voitais olla silleen varmaan tiedä. Oot ihana, toivottavasti näet tän. Sua varten teen ihan mitä vaan. Kuuntelen tätä biisiä aina kun nostan sossutukia. Hyvää ystävänpäivää, Robin! Hyvää ystävänpäivää, Robin. Yksi juttu te sanotte Robiniin rakkaaksi, kun se on kuuluisa. Jos te tutustutte, ei enää välttämättä ole rakas, kun tunnette kunnon. Ei se riitä, että ootte käynyt keikalla, Robin. Hyvää ystävänpäivää. No hyine, seksiin! Vieläkö nää hikiset läskit vihaa sua? Kyllä mulki oli se vaihe frontside-ollien aikana, vaikka lauloitkin mun nimeä siinä. !DD on alkanut pitää susta kultapojuteeton. Robin on huono laulaa, kun se vinkkuu kuin joku 5V ja tekee aina kaikkea, joka on kaikkien mielestä noloa. Robin on täysin autisti, retardi, tyhmä, ääliö, hinttari, runkkari, kommunisti, Afrikka, Ebola, HIV, glaukooma, aivostyöpä, JNE. Tää oli sit mun mielipide ja kenenkään Robinerin tarvitse tulla vittuineen. Siis mitä vittua? Kuka sinäkin paska rerardi luulet olevas, kun tuut haukkumaan videoita? Ja mistä päättelit, että olen köyhä? Da fuck! Ja sinä se taidat tässä on se helari paska, joka yrittää saada huomiota tubesta. Ja mulla on ehkä pikkusen enemmän kokemusta tubettamisesta kuin sulla. Joten pidän vaan se turpa kiinni, Retu. Siis mitä vittua? Luuletko sinä, retardi paska pentu, tietäväs mikä on homo? Sinuna hankkisin elämän. Tuollaisten helareiden pikkupaskeisten kusipäiden ei tarvi päätä tulla aukomaan isommille. Yrität ilmeisesti olla kova jätkä, kun noita sanoja esim. Ime isäs, homo, hinti, jne. Sä et varmaan tiedä puoliakaan mistä puhut. Siitä tunnistaa pikkuretardin. Ja sinä voit mennä nuolemaan vaan itse äitis tisua ja valittamaan, kun persettä kutittaa niin vitun paljon. Ja tiedätkö mikä on kiveksien laskeutuminen? Ja minun kivekseni ovat nimittäin laskeutuneet jo vuosia sitten ja sinulla tuskin on, joten painu vaan vittuun paska perse. Ja minä en ole homo, vaan hetero. Sinä tässä. No hyi saatana vittu, joku homon paskalle piereskelee mikrofoniin autotunnella. Tiesittekö, että ihku on hevosen terskassa oleva näppylä, jossa on haava? Se on oikea ihku. Ei mulla muuta. Jatkakaa. Kiva! To all the international fans, you're awesome! Finland ja Robin maailmanlaatuiseksi. Vihdoin Suomelle! Mun paskin musiikki, minkä mä oon kuullut. Ei oo muut tekemistä kuin näyttää 10-vuotiaille, miten eskimot lisääntyy. Mikä se asia on, mikä Robinin pitää sanoa? Ja mistä sen näkee? Robin, päivä meni ihan kotona ollessa. Siivosin, imuroin. Huomiselle menoa. Vaasan keikkakuvat loistavia. Kuvia aina ihana katsoa. Him, no but bubu. 1 sekunti sitten. La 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 tra la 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 8 0 Homppeli, poistan instan. Vittu Robin vois tuntee kurkun perseeseensä ja tappaa itsensä. Hyvä, että näytit epäilijöille, kenelle vatsa kuuluu. Tässä on yksi syy, miksi kuuntelen korealaista musiikkia. Robin nyt loukkaan, mutta ette sovi ollenkaan yhteen. Oot kohta täysi-ikäinen. Mä oon 3 vuoden ja 3 kuukauden päästä 18 V. Kehtaatkin sanoa Robinista jotain pahaa. Saat alkaa kaivaa omaa hautaas.
Ei kun hetki. Et sanonutkaan mitään pahaa. Hups. XD. Joo, sori. Lopetan. Hei, haske. Miksi sun nimi on Robin eikä Pertti? Kuitenkin oot ihana. Vähän läskiäijä. Jotkut teistä rutisjoista varmaan kattoo salkkareita. Että älkää tosta videosta valittako. Lyssna på mig din lilla horunge. Skriv inget mer om en del till Laura för det är min syster, fattar du? Kommer spräcka dig så fucking hårt din lilla horunge. Gå och sov, du är för liten för att vara uppe och skriva nu. Tuleeks sulle oikeasti parempi mieli toisten haukkumisesta? Tykkäät 1D. Ok, mä en tykkää 1D, mut en mä mene kirjoittamaan vihaa 1D Instaan. Olikohan Robinilla kesäkumit? Ai niin, ne tekee sen nenällä! Kiitos Tuukalle